No niin, rakkaat konkelot. Otetaanhan lisää päivityksiä tai tämänhetkiset tilanteet tuosta lomautus kautta työttömyys ja uuden yrityksen aloittamisesta. Eli tilanne on tähän mennessä tällä viikolla mennyt niin, että maanantaina 11.3. ilmoittaudun TE-keskukseen työttömäksi työnhakijaksi, syynä lomautus, ja heti sen jälkeen paukasin sitten OP-kevyt yrittäjä sivulle ja siellä rekisteröidyn ja sain Y-tunnuksen ja tämän ilmoitin sitten TE-keskukseen ja TE-keskuksesta tuli lausunto, että ei vaadi lisää selvityksiä siihen asti, kunnes oot saanut toisen keikan. Eli ensimmäinen työkeikka alle 2 viikkoa, niin ei katsota itsensä työllistämiseksi. Mutta no sehän oli heti tuossa minulla toissapäivänä. Toissapäivänä tein semmoisen joitakin tunteja tuossa illalla ja pistin laskun menemään. Ja sitten tämä ilmoitin TE-keskukseen, että nyt se ensimmäinen keikka on heitetty. Eli lasketaanko tähän nytten jotakin päiviä, viikko 2 kuukaudessa ennen kuin lähtee asiat eteenpäin, niin ei. Eli sillä ei ole mitään merkitystä, onko se työkeikka tunnin vai 13 päivää. Jos se on vain yksi kappale alle 2 viikkoa, niin sitä ei lasketa. Mutta jos tulee toinen kappale, eli vaikka kuukaudessa teen 2 päivänä 4 tuntia, tunnin, ihan miten vaan, jos on vaan työkeikka, ja haluaa rehellinen olla ja ilmoittaa sen, niin se tarkoitti sitä, että sehän loppukin se sillä selvityksellä, niin tuon työkkärin kanssa tekeminen. Ja siirryttiin seuraavalle vaiheelle. Eli nyt tehtiin semmoinen homma, että jos sinä oot uusi yrittäjä ja aloittanut työttömyyden aikaan, niin sinulla on oikeus yrittäjyyskokeiluun 4 kuukautta. Eli toisin sanoen tehdään 4 kuukauden soppari, jossa normaalit työttömyysetuudet ja maksut pysyy samalla tavalla niin kuin tähänkin asti. Ja sinä vaan ilmoitat sitten kassaan niitä työpäiviä samalla tavalla hakemuksessa työtön, ja sitten kassa hakee tulorekisteristä sen aikajakson maksetut palkat ja tarvittaessa pyytää sitten lisää selvityksiä. Ja ne sitten menee siihen soviteltuun sen kaavan kanssa, mitä menee. Eli välittömästi ensimmäisen työkeikan jälkeen niin TE-keskuksen kanssa sovittiin, tai ilmoitin sinne, että nyt on se ensimmäinen keikka heitetty, niin aloitettiin se yrittäjyyskokeilu 4 kuukautta. Joo, ja se tarkoittaa sitä, että 4 kuukauden päästä katsotaan porukassa taaksepäin, miten paljon niitä työpäiviä tuli ja miten se yritystoiminta vaikuttaa työn hakemiseen. Ja sitten tehdään se päätös, että onko tämä konkelo niin täyspäiväinen yrittäjä tästä edespäin vai osa-aikainen yrittäjä, eli sivutoimiyrittäjä. Näin, eli semmoinen muutos heti tuli tähän. Niin kuin tuossa osa sanoikin, että kokeilepa se homma, että teepä ilmoitus, että oot tehnyt duunia työnhakujaksolla. Niin näin, mutta ei mennyt silleen niin kuin peloteltiin, että se loppuu heti siihen. Nyt on tosiaan, niin en tiedä milloin on tullut tämmöisiä uudistuksia, mutta todennäköisesti, jos on kommentoilla ollut tämmöisiä kokemuksia, että älä työllistä itseäsi, niin onko sen jälkeen tullut sitten nämä muutoksia, että tosiaan niin tulee se yrittäjäkokeilujakso 4 kuukautta, ja sillä ajalla ei tarvitse pelätä, että kaikki menee päin prinkkallaan. Eli se oli TE-keskuksen ja uuden yrittäjän tämä uusi juttu
tällä viikolla, tällä ensimmäisellä lomautusviikolla. Eli tässä kerkivä kaikkea tapahtuu. Ja toinen, eli minä ilmoittanut sen OP-kevytyrittäjäpalvelun ja sinne perustin sen yrittäjätilin ja tein sieltä ensimmäisen laskutuksen. Kaikki sujuu erittäin hyvin, se oli todella yksinkertainen, helppo ja mukava palvelu. Ja sieltä näki suoraan paljon sinä saat sitten sulle tilitettä rahaa näppiin ja siellä on laskurit ja kaikki ja niin edespäin. Tulee asiakasrekisterit ynnä muut. Niin se oli ihan ok, mutta jos joku on haukkunut, että ainakin syrjäseudulla posti on tosi hidas ja täällä ei niinku viralliset paperit ja kaikki ei oikein liiku eikä mitään, niin verottajalla taitaa olla ihan oma postinjakaja. Se on selvä homma, että heti kun Y-tunnuksen olin perustanut, niin kyllä verottaja otti heti huomioon ja tempasi älyttömän määrän papereita. Noille tuli useita kirjeitä, jossa onniteltiin yrittäjyydestä ja JNEstä ja tuli ilmoitus, että sinut on lisätty ennakkoverorekisteriin. Ja ennakkoverorekisteriin on ilmoitettu, että kerran vuodessa ennakkoverot maksetaan. No tästähän tuli hitto sitten, että ei jumaliste, eikö tämä ollut sovittu, että OP-palvelu hoitaa niin kuin ennakkoverot, ja minä vaan teen töitä ja teen laskuja, että OP-palveluun laitetaan se henkilökohtainen tuloveroprosentti, ja sen mukaan palvelu pidättää verot, jotka se sitten niin kuin maksaa verottajalle, ja tekee sitten loppuvuonna sen koko vuoden tarkistuksen, ja sitä kautta sitten ilmoittaa minulle, että tuliko lisäveroja vai miten. Tai tuliko mätkyjä. Joo, niin sitten laitoin heti kyssäriin sinne OP-palvelun chattiin, että tämmöiset laput tuli, että mitäs nyt? Niin ensimmäinen asiakaspalvelija heitti, että joo, että viranomainen päättänyt nyt sinun kohdalla tälleen, että ennakkovero tulee sinulle maksettavaksi ja hyö ei maha sille mitään. No minä laitoin siihen, että nyt oli harhaanjohtava mainontaa, että eikö ollut puhetta, että palvelu sillä palvelun hinnalla niin hoitaa kaikki veroasiat ja kaikki maksut ja niin edespäin. Minä vaan keskityn työntekoon. Ja näinhän se on. No, vähän aikaa chatattiin siinä. Sitten totesin vaan tälle, että hei, muuten omaverosivulla ei ole ennakkoverolaskua minulla ollenkaan. Että täällä ei ole laskuja, eikä kirjassakaan tullut sitä ennakkoverolaskuja mukana. No, että ootapas. Vaihtuu asiakaspalvelija ja sanoi, että nyt selvitetään. Meni hetken aikaa, niin sieltäpä tuli huojentava teksti, että joo, kyllä. Mitään ei ole tapahtunut, ei tarvitse tehdä mitään. Homma on hallussa. Se oli vaan verottajalta ilmoitus, että onneksi olkoon, oot yrittäjä ja oot ennakkoverorekisterissä. Ja tosiaan se OP-kevytyrittäjäpalvelu, heille tulee sitten ne ennakkoveromaksut ja laskut, ja hyö hoitaa sitten ne veron tasaukset ja muut hässäkät sitten loppuun. Eli maksaa sitä ennakkoveroa, ja minä maksan niistä omista laskuistani sitä ennakkoveroa, tai niin kuin siis tuloveroa, jotka sitten tilitetään verottajalle. Ja sitten vaan katsotaan tosiaan niin veropäätöksestä, että miten niin kuin se ennakkovero on oikein täsmännyt. Näin. Eli tämmönen tosiaan, niin postia ainakin on turhaa haukku, että on hittaat kirjeet, että ainakin verottajalta laput tulee välittömästi. Ilman minkäännäköistä viivettä, niin tulee postilaatikkoon. Kyllä. Alright, eli tämmönen oli tosiaan tämä päivitys tässä, että se lepposa lomautuksen aikainen 3 kuukautta ilman työnhakuvelvoitetta päättyi nyt, ja se muuttui 4 kuukauden yrittäjäkokeiluksi, joka tarkoittaa tosiaan sitä, että nyt katsotaan, minä kirjaan ylös omat keikkani, ne päivät, ja sitten 4 kuukauden päästä katsotaan taaksepäin, että työllistänkö minä itteni tällä yrityksellä, vai jatkuuko niin sanottu työttömänä työnhakijana, kautta lomautettuna, tai eihän nyt 4 kuukauden päästä tiedä, että missä sitä on. Mutta tämmönen pikainen päivitys tähän, että näillä mennään eteenpäin. Ei muuta kuin hyvää perjantaita ja
jatketaan näillä. Kiitos, morjens.